mitä mä oon 4-vuotiaasta asti asunut Tampereella, niin kyllä tää, niinku, kyllä tää merkittää aika paljon. 30 vuotta melkein tätä hommaa. Kyllä se pitkä aika on ja paljon hienoja hetkiä, mukavia, upeita pelaajia. Katsotaan ensiksi toi Hodokankaan perän ohitte, jos päästäis, että hyvä Latvalaan on vähän pitkä matka, mutta mikä ei ole mahdotonta. Mä rehellisesti analysoitu ja koitettu silti pitää semmoinen hyvä meininki ja ilmapiiri päällä, että uskalletaan olla rohkeita ja mennään pelaamaan, niin voittamaan ja mennään rohkeasti kentälle, eikä niin, että mennään pelkään sitä, että mitähän meillä tänään tapahtuu. Paljon ollaan pelattu ja paljon on ollut rikkonaista kokoonpanoa, mutta on silti saatu tosi hyvännäköistä peliä jälkeille ja siellä se rupeaa olemaan sillä tasolla, mitä haetaan. Totta kai vauhdin pitää vielä kiihtyä kevättä kohti, mutta rupeaa olemaan semmoista selkäytimestä pelaamista. Kuuselat ja Peltolat, niin ilman niitä niin ei me kyllä pärjättäisi tässä ollenkaan. Kyllä ne on aika iso tätä joukkuetta. Hetkessä. Sitä ei mieti mitään muuta kuin on uskomatonta, että mä saan olla täällä. Kropa valtaa semmonen adrenaliini ja tietysti tulee ihan semmonen euforinen fiilis. Seuraava maalin merkitys on, se on klassisesti iso ja sieltä se tulee! Petteri Puhakka painaa vastapalloon ja Tappara niittaa 2-0. Mikään seura ei ole koskaan pelannut 9 kertaa peräkkäin mitalipeleissä. 2013 keväällä putki käynnistyy ja se jatkuu. Nyt me ei hävitä urheilusuudessa kenellekään, se on ihan varma asia, että me jaksetaan pelata ja me jaksetaan keskittyä. Ja meillä riittää kamppailuvoima ja fysiikka siihen, että vaikka mentäisi jokainen peli kolmanteen tai neljänteen jatkoerään, niin kuin joskus on täällä Tampereellakin playoffia pelattu, niin me jaksetaan kyllä pelata. Viime vuoden playerit meni vähän niin kuin ohitte yhteltä, että kyllä mä niin kuin tuun olemaan parempi kuin viime vuonna playerit. Puhakkaa ja tuletaa ja siellä on! Ja siitä tulee Rauhala, Luoto ja loistopassi ja siellä on! Ottelu voittoinen 4-1 Tapparalle ja sitten ei muuta kuin keskittymään loppuotteluun. Täällä tehdään asioita oikeastaan vuodesta toiseen oikein. Sen takia täällä on oikeasti mahdollisuus voittaa joka vuosi. Kuusela mukaan. Sitten Kuusela seuraava ja nyt se on sitten maalissa. Ja kukapa muukaan. Christian Kuusela. Vielä yrittää Jyrkes viivasta. Petran uusi kääntö ja voi että mikä ratkaisu tulee tälle. Ja Tappara voittaa melkoisen draaman kautta toisen finaalin. Lerji maalin eteen. Loisto syöttö. Tappara tulee voittamaan ja on kaikkien aikojen paras Tappara. Joku vääntämään, Joona Luoto riistää laukaa!